siitä vaan. Se on se Vuodenveden säätiö, Seppele vielä tässä. Laske ihan mihin vaan, ei ole väliin. Pistä sinne. Siinä on 91 nimeä ja ne on niitä mitä on tänne haudattu. Ei ole talvisodankaan, vaan tässä on 41 jälkeen ja 44 alkuvuoden. Tästä on talvi. Tämä on aika lyhyen ajan satoa, mikä tässä on haudattu. Talvisodan aikaisiahan tänne ei voitu haudata, koska ne haudattiin silloin ei täällä ollut ketään talvisodan aikana, ne haudattiin kaikki Suomessa. Mutta siis 41 hyökkäysvaiheen jälkeen, kun tänne tuli siviilit, sen jälkeen on tähän haudattu ja sitten 44 ihan alkuun. 44 kun oli taas niin, silloin hyökkäys, tai kun venäläinen hyökkäys täältä, niin silloinhan ei tänne päässyt, kaikki pois. Mutta tämä on nyt siis, tämä on niinku suhteellista siinä mielessä, että uudella kirkolla on 205, tässä on 101, eikö 91, niin. Ja siellä on 205 uudella. Se on tietysti isompi pitäjäkin. Meillä oli kaikki, meillä oli aggregaattia mukaan yötä mukana, tänne tultiin laittamaan näin. On siellä niitäkin, ne on Siproon, ne on niinku meitä pitää suhtaa. Siinä on niitä kaikkea nimeä. Niin kuin näette, että kivilaatu on ihan erilaista, mitä on sanotaan siellä Varsinais-Suomessa tai kivilaatu. Se ei ollut. Tuli tänne pieni laatta, laitettiin tänne siitä. Meillä oli nämä kivet mukana täällä, mutta täällä oli lunta niin paljon, kun me laitettiin se laadan, että ei me voitu tätä kiviä laittaa tähän paikalle. Me rajattiin ne tonne varastoon ja kun täällä oli semmonen naisjohtaja siihen aikaan katos, niin se sanoi, että jos jätetään ne tähän, me jätetään tähän kiven taakse. Sanoit, että on pilkkimiehet, kun tuosta jäänyt, niin tiedän rattikivet johon. Niin varmaan täytyy sanoa, että tuodaan siellä, ne tuonne upotaaksi. Kartupeltu. Raija. Ihan sieltä tuli. Anna ne askelet olla tässä. Se oli siinä. Aurinko paistaa suoraan. Ei se ole. Jauhama ja kato taas oli tämä asia. Tätä kun vaan tarpeeksi käytettiin täällä, niin kaikki järjestettiin. Ei tunteeri ole mitään merkitystä. Me tehtiin, tässä oli kuule kauhia, niin juhannuskokko tässä, kun me raivattiin moottorisaujan kanssa ja vettä tähän kaikki, laitettiin tuon kasaan. Niin se sanoi niin se tuli, että tiedä, ei voi. Kun vaan jaarausta jotain kaikki. Sitten kun tuli tarpeeksi tätä.
Tänne tuli niin monta kahvikeihintä ja kaikkiin hakittiin. Tämmönen on justiin, se on tätä olla, se on tätä täällä. Tää on niin tätä. Se ei ole sympatia. Tää on vaan pienet sitten ovat voitettu. Se on aivan se palapaikka. Tää on vähän pieni. Tässä oli alttaripaikka, tässä olisi tähtäköön tuolta. Tää oli siitä erikoinen kirkko, tää oli sanottu oikein. Se on sen verran vielä ottanut selville siinä, vaikka jokainen nuoren. Ai siellä on se veikkaattu! Tää on kuolema järvi kuule. Pahalta kuuluu. Ei uima. Se on yhdeltä. Yhden tulla rahat. Joo, kyllä. Se on aika sopiva paikka. Joo, käy. Mennään sinne. Hyviä rauniopäiviä. Kyllä se lähtee. Isomaahtien porukalla varmaan. Jälleen jollakaan elävä. Ihan. Voisi vaan rantaa päästä. Mennään tätä korkkaamaan sinne Paavalin. Se on jäänyt vaan mieleen, että tie oli tässä sitten. Tuossahan on toinenkin iso vanha puu. Tultaas nyt Paavalin rauniolle sitten. Tälleen koska tää nyt sittenkin vielä se meidän vanha, kun se oli tien ihan vieressä melkein se vanha talo. Jumala talvella lehmän tässä on ollut. Siinä on lehmä. Vai onko se? Vai eikö se ole? Joo. Varoista kiilantaa. Ja tuollakin katos on, ettei näistä... Mikä siellä on? Joo, ne on nyt tää uudet ihmisellä. Niin täytyy mennä perässä. Vähän tuntuu, että se voisi mennä tuolempaan se polku, koska missä on noin koivujen takaa. Löydettiin vielä kivikin. Minäkin olisin halunnut sitä lähdevettä. Älä nyt. Pääset sieltä vaan. Niinhän sen voi nuoret. Täältä lähde vihdoin viimein löytyi ja vesi on raikkaan kylmää semmoista. Ihan hyvä. Mun isä on ollut tuolla. Hei, näytä sitä karttaa. Kaukjärvi. Täällä on Kesäkuun loppu. Kesäkuun oli heti juhannuksen jälkeen. Joo. Juhannuksena lähdettiin. Ihan nyt maanantain jälkeen. ensi kesänä tullaan uudestaan täällä. Tullaan vaan. Joo, nyt.
Nyt me tunnetaan hänen. Noi, se on siis vähän eri kuin Loppolainen jalka, niin tossa. Joo, joo. Kyllä. Kyllä sitä nyt ollaan kuule kotikarjalassa. Nimenomaan kuule. Eikö nyt on kistoja, jotka ovat korjattiin siellä yli? Joo, joo, toi hippulainen. Pullaa Ja oman talon rauniot, se oli siinä, näytti kaikki se mies. Ja kirjoitas sen nimi ylös. Jaska oli muuten tuolla. Jaakko ja toi saatiin rätymään ja... Joo, se jäi vielä. Se Marttinen nähty. Joo, joo. Ja mikä se... Tässä on hiekkabiitti, mutta siinä on onkia vallan.